Internet on samalla paras ja pahin asia, mitä meille on tapahtunut meidän aikana. Mutta miten voisi tasapainotella sen hyvän ja pahan välillä? Modernit ongelmat vaatii aina moderneja ratkaisuja ja niistä seuraavaksi meille puhuu F-Securen tutkimusjohtaja Mikko Hyppönen. Ja tässä vaiheessa jo tiedoksi tämän Mikon esityksen jälkeen. Hän on tavattavissa ihan livenä tuolla Assembly Discordissa, Assembly Live QA-kanavalla, jossa hänelle voi esittää kysymyksiä. Niitä kysymyksiä voi laittaa jo nyt tässä vaiheessa etukäteen. Mutta nyt Mikko Hyppönen. Moi. Mun nimi on Mikko Hyppönen. Mä oon F-Securen tutkimusjohtaja. Ja mä kerron siitä, että mitä oikein tapahtuu verkon pimeällä puolella. Tästä on helppo kertoa, koska mä oon viettänyt näissä puuhissa koko ikäni. Mä oon aloittanut pikkusessa startup-yrityksessä vuonna 1991. Ja mä oon edelleen töissä siellä samassa firmassa. Se vaan ei nykyään ole enää pikkuinen startup-firma. Mä menin aikanaan töihin firmaa nimeltä Data Fellows, ja nyt sitten vuonna 2020 nykyinen firma tunnetaan nimellä F-Secure. Ja näissä vuosissa on ollut vaikka mitä ihmeellistä muutosta, kun mä oon ruvennut tutkimaan viruksia ja metsästämään haittaohjelmia ja tutkimaan, että mitä siellä oikein tapahtuu, kun joku lähtee hyökkäämään muiden koneisiin. Niin silloin alkuvaiheessa kaikki oli erilaista kuin nykyään. Me ollaan kaikki eletty aikamoisten mullistusten läpi. Mä muistan vielä hyvin ajan, kun koneet oli ihan yleisiä ja tietokoneita löytyi joka työpaikalta, mutta ne ei ollut verkossa. Internet löi läpi tässä muutaman viimeisen vuosikymmenen aikana. Ja jos internet oli hurja teknologinen vallankumous, joka toi kaikkea hyvää tullessaan, niin toi se samalla aikamoisia ongelmia. Itse asiassa, kun mikä tahansa teknologia on tarpeeksi hyödyllistä, niin meistä tulee vähän niin kuin riippuvaisia siitä teknologiasta. Ja teknologiahan on aina ollut assemblyjen ytimessä. Assemblyjä ei olisi olemassa ilman tietokoneita, ja assemblykin tavallaan on vanhempi kuin netti. Ensimmäiset assut, missä mä olin, oli 93 assut Keravalla, ja 93 netti oli vielä siis millään firmalla esimerkiksi ei ollut web-saitteja. Vielä 93. Tiedän, koska mä nostin pystyyn F-Securen webisaitit, ja se oli vuonna 94. Ja F-Securen webisaitit oli Suomen 17. webisaitti. Eli assytkin on vanhempi kuin oikeastaan netti. Tai ainakin tämä tämmöinen netti, mitä kaikki käyttää. Ja F-Secure on ollut tavalla tai toisella mukana assyillä aika monta vuotta. Joko ihan F-Securen porukka siellä mukana hengaamassa. Tässä taidetaan olla 2009 jäähallilla, tai sitten ihan suoraan sponsseina, niin kuin tänä vuonna joskus ollaan oltu mukana rekrykulma mielessä, ja itse asiassa kaiken näköisiä osaajia on Assyltä vuosien varrella löydettykin. Mutta kun ajatellaan tätä ideaa, että kun teknologia on tarpeeksi toimivaa, tarpeeksi hyödyllistä, niin meistä tulee riippuvaisia siitä. No, netti on esimerkki siitä. Netti on niin oleellinen osa meidän elämää, että on vaikea kuvitella elämää ilman nettiä. Mutta se nyt ei ole vielä ihan niin tärkeä osa meidän elämää, että jos netti katkeaa, niin koko yhteiskunta pysähtyisi. Semmoisiakin teknologioita on. Ehkä parhaana esimerkkinä sähkö. No joo. Helsingin ensimmäinen sähköverkko perustettiin 1870, eli siis 150 vuotta sitten. Silloin vaihdettiin Helsingin katuvalot kaasuvaloista sähkövaloiksi. Koteihin sähköverkko tuli sitten 50 vuotta myöhemmin, eli melko tarkkaan 100 vuotta sitten, siis täällä Helsingissä. Mä olin viime viikolla käymässä Rovaniemellä ja siellä keskusteltiin kanssa sähköverkoista. Rovaniemen sivukylille sähköverkko tuli vasta 80-luvulla, 40 vuotta sitten. Mutta nykypäivänä, jos sähköt on jostain syystä poikki, niin onhan se nyt aika karmeeta. Kaikki, mitä me tehdään, kaikki, mihin me tarvitaan kommunikaatiota tai halutaan tehdä yhtään mitään, vaikka nyt syödä, niin se tarvii sähköä. Ja joo, okei, kännykät toimii kyllä akulla. Toimii monta tuntia ilman akkua, mutta itse asiassa tukiasemat ei toimi. Koska niissä on akut ja 3G-tukiasemat toimii vielä tunnin tai kaksi, mutta 4G vie niin paljon sähköä, että ei sen kestä kuin vartin ja 5G ne kestää ehkä 5 minuuttia. Eli siis netti katkee kanssa.
Eli kun sähköt katkeaa, niin suomalainen yhteiskunta pysähtyy, ruoka loppuu viikon päästä. Ja tänä päivänä, jos netti katkee, niin onhan se hankalaa, mutta ei se nyt ole ihan niin hankalaa. Mutta odottakaapa vaan. Ennen pitkää netti tulee olemaan ihan yhtä tärkeä kuin sähköverkko. Ennen pitkää netin katkeaminen tulee pysäyttämään yhteiskunnan ihan yhtä hyvin kuin sähköverkon katkeaminen pysäyttää yhteiskunnan. Itse asiassa minä ennustan, että ennen pitkää netin katkeaminen tulee katkaisemaan myös sähköt. Eli kaikesta tulee näin riippuvaista keskenään. Ja älkää nyt ymmärtäkö väärin, että mä olisin jotenkin kehitystä vastaan tai näitä teknologiavallankumouksia vastaan tai nettiä vastaan. Ei, koska netti on tuonut meille paljon enemmän hyvää kuin pahaa. Mutta tämä on tämmöistä vaihtokauppaa. Me saadaan uusia etuja ja sitten saadaan uusia ongelmia. Netti on tuonut meille järjettömät määrät konnektiviteettia ja viihdettä ja bisnestä ja järjettömät määrät uhkia ja riskejä. Netti on paras ja pahin asia, mitä meidän aikana on tapahtunut. Ennen nettiä ei tarvinnut olla huolissaan kuin niistä rikollisista, jotka asuu meidän lähellä. Nykypäivänä pitää olla huolissaan rikollisista, jotka voi olla kirjaimellisesti maapallon toisella puolella. Verkkorikollisuus on rikollisuutta ilman rajoja, ilman maantiedettä, ilman etäisyyksiä. Ja netissä on loputtomasti rikollisia. Nettirikollisuus toimii pitkälti tuolla verkon alamaailmassa, jossa löytyy sitten Tor-hidden servicen alla pyöriviä palveluita, josta voi ostaa haittaohjelmia tai botnetteja tai pöllittyjä luottokortteja tai mitä tahansa. Varastetut luottokortit tunnetaan verkossa nimellä dumps eli dumpit ja sieltä nyt löytyy kaiken näköistä verkkokauppaa, josta näillä käydään kauppaa. Melkein mikä tahansa rikollisuuden muoto, jonka voi kuvitella verkkoon, niin luultavasti on siellä jo käytössä. Pankkitrojalaiset, joilla viedään rahaa verkkopankkisessioiden aikana, lunnastrojalaiset, millä lukitaan ihmisten tietoja, kiilokkerit, mitkä vie salasanoja, vaikka mitä. Ja kaiken tämän takana pyörii iso raha. No kuinka iso raha? No aika iso raha, minkä näkee esimerkiksi siitä, kun katsotaan venäläisten rikollisjengien, siis verkkorikollisjengien autovalikoimaa, niin siellä hyvin usein siitä hyvin suoraan pystyy päättelemään, että kyllä siellä paljon rahaa liikkuu. No meillä F-Securessa on seurattu verkon tilaa jo todella pitkään. Yksi asia, mitä me tehdään, on että me ajetaan hyvin laajoja syöttiverkkoja, siis honeypotteja ja honeynettejä, joiden avulla me nähdään, että mitä tuolla verkossa oikein tapahtuu. Ja sitten myöskin ihan passiivisesti seurataan hyökkäysliikennettä, että nähdään, että minkä näköistä haittaohjelmaliikennettä verkossa pyörii. Ja niin kuin olettaa voi, niin vuosikymmeniä se haittaohjelmaliikenne on peräisin tietysti Windows-tietokoneelta. Koska kyllähän me kaikki tiedetään, että Windowsissa ne haittaohjelmat jyllää. Sieltähän se ongelma tulee. Paitsi, että viime kesänä ensimmäistä kertaa nähtiin, että me nähtiin enemmän Linux-haittaohjelmaliikennettä kuin Windows-haittaohjelmaliikennettä. Kyllä. Linux on nyt ohittanut Windowsin myös tällä saralla. Linux ei ole pelkästään maailman yleisin käyttöjärjestelmä ja yleisin kännykkäkäyttöjärjestelmä, se on myöskin yleisin haittaohjelmaympäristö nykyään. Tosin tämä nyt ei tarkoita sitä, että vuosi 2020 olisi Linuxin vuosi desktopilla, vaan enemmänkin siitä, että IoT on fakta. Tämä haittaohjelmaliikenne, joka tässä näkyy, ei tule Linux-servereiltä, eikä Linux-pöytäkoneilta, eikä Linux-läppäreiltä, vaan valvontakameroilta, kahvinkeittimiltä, kaiken näköisiltä vehkeiltä, joita me tökätään verkkoon, koska näissä IoT-laitteissa hyvin usein siellä sisällä on Linux-kerneli. Ja mä oon nyt viime aikoina lanseerannut tämmöisen uuden termin kuin asbesti, internet-asbesti tai IoT-asbesti. Asbesti, jonka me kaikki tiedetään myrkyllisenä aineena, oli aikanaan ihan mahtavan loistava keksintö. Se oli oikein huippuhyvä idea. Ja asbestia sitten pantiinkin vähän joka paikkaan. Joka maaliin ja liimaan ja tapettiin ja lattioihin ja eristeisiin, kunnes sitten vähän myöhemmin huomattiin, että se on myrkyllistä. Asbesti oli niin näppärä, että siitä tehtiin jopa tekolunta, mitä pystyi sitten ripottelemaan joulukuusen oksille. Ja nyt näin jälkikäteen meidän nykyajassa on aika helppo niin kuin pyöritellä päätä ja ihmetellä, että mitä ihmettä ne silloin ajatteli,
70-luvulla ja 80-luvulla, kun ne laittoi asbestia vähän joka paikkaan. Ja ihan samalla tavalla, parinkymmenen vuoden kuluttua, ihmiset ihmettelee, että mitä ihmettä me oikein ajateltiin silloin vuonna 2020, kun pantiin joku vähän vanhentunut Linux-kerneli joka purkkiin. Kaikki, mikä tökätään sähköverkkoon, niin sinne pannaan nettipiiri mukaan. Joku valmiiksi vanhentunut Linuxi, jota käyttäjä ei pysty itse päivittämään, jossa on rootin salasana, jota käyttäjä ei voi vaihtaa, jos on kaikki portit auki, pannaan sinne vielä joku Telnet D mukaan. Tämä tuntuu ihan järjettömältä, mutta tämä on täsmälleen se, mitä me nyt ollaan tekemässä. Ja internet ja IoT-vallankumoukset on tapahtumassa just nyt. Nyt kaiken tämän pandemian keskellä on esimerkiksi aika huimaa huomata se, että kun katselee kuvia vaikkapa ensiapuosastoilta, niin siellä on niin kuin joka potilaan vieressä kaksi tietokonetta. Yksi tietokone, joka ohjaa hengitysjärjestelmiä tai kerää EKG-sydänkäyriä, ja sitten toinen tietokone, johon kerätään potilaan tiedot. Ja kun tämä pandemia alkoi maaliskuussa, niin silloin aika nopeasti meille tuli mieleen se, että nyt kun on näin kriittisiä ympäristöjä, jossa konkreettisesti pidetään ihmisiä hengissä tietokoneiden avulla, niin ettei nyt vaan kävisi niin, että nämä lunnastroijalaisjengit, jotka lukitsee nimenomaan kriittisiä ympäristöjä saadakseen uhrit maksamaan helpommin lunnaat, jotta saavat omat koneensa auki, lähtisi tekemään hyökkäyksiä nyt näihin ympäristöihin. Ja mä itse asiassa erikseen haastoin lunnastroijalaisrikollisjengit, että pysykää kauna sairaaloista. Ja itse asiassa, en odottanut, että tulisi mitään vastausta mistään, mutta itse asiassa 5 eri rikollisjärjestöä ilmoitti julkisesti, että he tulee pysymään poissa sairaaloista tämän pandemian ajan. Mace, Glob, Doppelpeimer ja pari muuta ryhmää ilmoitti, että he eivät mene näihin ympäristöihin. Mikä oli iloinen asia, jos nyt rikollisten sanaan voi luottaa. Iloinen asia siksi, että me ollaan vuosien varrella nähty aika monta tapausta, missä lunnastroijalaisilla ollaan menty joko sairaalajärjestelmiin tai johonkin klinikkaympäristöihin tai vaikkapa lääketieteellistä tutkimusta tekeviin paikkoihin. Siis esimerkiksi paikkoihin, missä etsitään rokotteita sairauksiin, kuten COVID-19. Tunnetuin varmaan näistä tapauksista on 3 vuotta sitten nähty tapaus WannaCry, joka oli erityisen suuri ongelma sairaalaympäristöissä Englannissa. NHS, eli Englannin National Health Service, näki jättimäisen suuria ongelmia heidän sisäverkossaan, niin konkreettisesti joutui perumaan operaatioita tuhansittain. Mutta valitettavasti tämä lista ei lopu tähän. Siitä puuttuu vielä 2 ihan tuoretta tapausta. 3 viikkoa sitten nähty tapaus Universitat Klinikum Düsseldorf Saksassa ja sitten Universal Health Service, pörssilistattu sairaala, yksityinen sairaalaverkko Yhdysvalloissa, joihin molempiin mentiin lunnastroijalaisilla. Tämä Saksassa ollut tapaus oli erityisen traaginen, koska siellä kuoli yksi potilas, joka jouduttiin siirtämään pois tästä sairaalasta, koska heidän ympäristönsä oli lukittu. Saksan keskusrikospoliisi eli BKA otti tämän tapauksen tutkintaansa, ja näissä lunnastroijalaiskeisseissä käytännössä aina on kommunikointikanava, jossa pystyy juttelemaan näiden laitteiden lukitsijoiden kanssa. Tämä tämmöinen chattipalvelu tai joku sähköpostilinkki on sen takia, että voidaan neuvotella, että miten lunnat maksetaan. Ja kun BKA oli yhteydessä tähän rikollisporukkaan, niin tälle rikollisporukalle oli yllätys, että heidän lunnastroijalaisensa oli sairaalassa. He eivät olleet yrittäneet mennä sairaalaan. He luulivat olevansa Düsseldorfin yliopiston verkossa, mutta he olivatkin Düsseldorfin yliopiston klinikan verkossa. Ja kun he kuulivat tämän, niin tämä rikollisporukka antoi purkuavaimet ilmaiseksi poliisille ja katkaisi kommunikaatiokanavan ja hävisi. Sen sijaan tämä Yhdysvalloissa nähty tapaus, eli Universal Health Service, sen takana on ryhmittymä nimeltä RUIC, joka alun perinkin on ilmoittanut, että heillä ei ole mitään tämmöisiä eettisiä estoja. He menevät ihan mielellään sairaaloihin ja menivät sinne ihan tarkoituksella. No minkä takia tämmöisiin verkkoihin nyt yleensä ei se ole mahdollista päästä? No, internet perustuu protokollalle, joka reitittää. TCP-IP, eli se protokolla, jonka päällä netti pyörii, on niin hyvä protokolla juuri sen takia, että se on erittäin tehokas löytämään reitin pisteestä A pisteeseen B
vaikka se yhteys katkeaisi, niin sitten se vain etsii uuden reitin. Ja jos se uusi reitti katkeaa, niin se etsii taas uuden reitin. Se kierrättää paketin vaikka maapallon ympäri, jos sitä kautta pääsee pisteestä A pisteeseen B. Ja tämä tarkoittaa sitä, että on yllättävän vaikeaa pitää tämmöisiä sisäisiä verkkoja niin, että ne ei koskaan näkyisi millään tavalla ulkoverkkoa. Me nähdään tämä oikein hyvin, kun meillä skannataan F-Securesta käsin koko ajan verkkoa ja löydetään sieltä vaikka minkä näköisiä ympäristöjä, kaiken maailman tehdasympäristöjä ja muita, joiden todellakaan ei pitäisi olla ulkoverkossa tai julkisessa netissä, mutta niin ne vaan on. Ja selitys yleensä on se, että siellä on tehty verkkomuutoksia ja pantu joku linkki johonkin kahden verkon väliin tai lisätty joku etätyöyhteys tai ostettu joku toinen firma ja yhdistetty verkot ja kas kummaa, sisäinen verkko näkyykin jonkun reitin kautta ulkoiseen verkkoon. Toinen selitys sille, minkä takia näitä tapahtumia yleensä tapahtuu, löytyy ihan läheltä. Suomessa on viimeisen 2 vuoden aikana nähty useamminkin ison kaupungin sisäverkkojen saastumisia. Ja yksi esimerkki siitä, että miksi näin kävi, johtui ihan konkreettisesti siitä, että tässä kaupungissa oli otettu käyttöön etäyhteyksiä. Siellä oli 3 Windowsin remote desktop-ympäristöä, jotka oli nostettu pystyyn etätyötarpeita varten. Ja nämä IT-ylläpitäjät, jotka tämän verkon nosti pystyyn, ymmärsivät oikein hyvin, että nämä on niin kuin riskipisteitä ja nämä täytyy suojata erityisen hyvin. Ja sieltä otettiin kaikki ylimääräiset palvelut pois, suljettiin kaikki portit, pantiin erikseen niin, että ne ottaa kaikki päivitykset käyttöönsä heti. Ja silti yksi näistä 3 RDP-palvelimesta oli se, mistä hyökkäjät pääsivät sisäverkkoon sisään. Ja se syy, miksi ne pääsivät yhteen palvelimeen, oli se, että se ei ollut päivittänyt kriittisiä Windows-päivityksiä. Ja se syy, miksi se ei ollut päivittänyt Windows-päivityksiä, vaikka se nimenomaan oli konfiguroitu niin, että se piti päivittää, johtui yksinkertaisesti siitä, että kun se oli yrittänyt hakea näitä päivityksiä, niin se haku, eli imurointi, oli epäonnistunut. Sitten se yritti uudestaan ja uudestaan. Se oli yli 200 kertaa yrittänyt hakea niitä päivityksiä ja epäonnistunut joka kerta, koska tämän palvelimen levy oli täynnä. Levy oli niin täynnä, että ne päivitykset ei mahtunut sinne. Se on aika helppo ymmärtää. No okei, no mutta minkä takia ylläpitäjät ei sitten huomannut, että tällä yhdellä palvelimella on levy täynnä? No sen takia, että tämä RDP-palvelin oli kyseisen kaupungin kouluverkossa, jossa oli noin 7000 laitetta. Ja jos on 7000 laitetta, niin sieltä tulee aika monta ilmoitusta täysistä kiintolevyistä joka päivä. Ylläpitäjät eivät vaan vielä ole ehtineet huomata tätä nimenomaista ilmoitusta. Ja tästä syntyi se reitti sisään. Eli tämäkin on tavallaan aika inhimillistä. No jos tämä raha, mitä lunastrojalaisilla sitten tehdään, on merkittävää, ja onhan se merkittävää, kun katsoo näitä kavereita, jotka näitä operaatioita pyörittää, niin voi olla yllättävää, että tämä ei kuitenkaan se rahakkain verkkorikoksen muoto. Vielä enemmän rahaa tehdään nimittäin business email compromise -hyökkäyksillä, eli siis toimitusjohtaja huijaus -hyökkäyksillä. Nämä on hyökkäyksiä, jossa joku esiintyy yrityksen johtohenkilönä ja ottaa yhteyttä yrityksen talousosastoon tai henkilöihin, jotka pystyy maksamaan firman laskuja. Ja sitten tavalla tai toisella suostuttelee heidät maksamaan laskuja, mitä ei ole olemassakaan, tai vaihtamaan tilinumeroita tai jotain vastaavaa. Ja melkein aina, kun tämmöinen tapaus on otsikoissa, vaikkapa nyt tapaus Norjasta, joka tapahtui tämän pandemian aikana, niin aika usein ihmisten reaktio on vähän semmoinen, että voi vitsi mitä idiootteja, että miten ne voi mennä johonkin tommoseen. Miten ne menee noin halpaa? Kuinka tomppeli pitää olla, että menee johonkin tuommoiseen nigerialaishuijaukseen? Ja tämä on väärin. Muutenkin rikosten uhreille naureskeleminen on väärin. Mutta tämä on väärin myöskin sen takia, että nykypäivän toimitusjohtajan huijaukset on erittäin hyvin tehtyjä. Nämä, jotka niihin menee, ei ole mitenkään tyhmiä tai tomppeleita. Hyökkäjät on tehnyt kotiläksynsä. Hyökkäjät murtautuvat yrityksen verkkoon tai vaikkapa pilvipalveluun, esimerkiksi Office 365-ympäristöön, ja seuraavat sieltä organisaation sähköpostiliikennettä niin kauan, että he tietävät, miten ihmiset toimii, kuka tekee mitä, miten puhutaan. Ja sitten he voivat ujuttaa sinne sekaan väärennettyjä sähköposteja, väärennettyjä viestejä. Tässä Norfundin tapauksessa kysymys oli Norjan valtion rahastosta, jossa onnistuttiin kääntämään rahaliikenne niin, että sieltä lähti 100 miljoonaa kruunua kesäkuussa väärään paikkaan. Ja tässä hyödynnettiin pandemiaa osana tätä hyökkäystä, eli kun rahojen oikeat vastaanottajat ottivat yhteyttä sitten
Norfandeenin huijarit vastasivat heille, että rahat on vähän myöhästynyt, kun on tämä covid päällä, että he palaa asiaan. Ymmärrätte varmaan, että on vähän viiveitä. Kuinka paljon rahaa nämä kaverit sitten tekee, nämä toimitusjohtajien huijauskaverit? No, tarkkoja summia me ei tiedetä, mutta tänä vuonna tehtiin merkittävä pidätys. Raymond Abbas-niminen kaveri, joka tunnetaan verkossa nimellä Hashpapi, pidätettiin Dubaissa. Ja hän on nimenomaan Nigeriasta alun perin kotosi oleva kaveri, joka asuu Lagosissa ja Dubaissa Arabiemiraateissa. Ja jos me katsellaan tämän Raymondin Instaa, niin siitä saa niin kuin vähän mielikuvaa, että minkälaisia rahoja tämmöisillä toimitusjohtajan huijauksilla tehdään. Tämä Raymond, eli siis Hashpapi verkkonimeltään, on nyt sitten pidätetty ja on tällä hetkellä Yhdysvalloissa odottaa parhaillaan tarkempaa tutkintaa. Ja onhan se nyt aika huimaa, kuinka isot rahat pyörii tuolla verkkorikollisuudessa. Ja samaan aikaan, kun verkko yritetään suojella, niin siellä on aikamoisia haasteita. Mutta älkää nyt ymmärtäkö mua väärin. Ei nyt pidä saada sitä mielikuvaa, että se F-Securen vanhus selitti, että ne verkkorikolliset tienaa hurjat määrät rahaa ja että meillä ei oikein mitään keinoa suojautua. Kyllä joo, verkossa saattaa tienata rikoksilla suuret määrät rahaa, mutta kyllä niistä myöskin jää kiinni. Raymondkin siis on pidätetty, eikä tule vähän aikaa nauttimaan lentokoneista ja Rollseista. Ja jos taitoja löytyy tällä alalla, niin minä annan semmoisen neuvon, että kannattaa käyttää niitä taitojaan verkkojen suojelemiseen, eikä verkkoja vastaan hyökkäämiseen. Koska kun pysyy hyvien puolella, niin sitten ei tarvitse koko ajan katsella olkapäänsä ylittä ja pelätä, että jos kuitenkin jää kiinni. Ja jos kovasti syyhyttää päästä vähän hakkeroimaan, murtautumaan jonnekin, niin mikä siinä? Se on ihan tehtävissä. Sen kun vaan murtautuu organisaation, jolla on bug bounty, haavoittuvuusohjelma, kuten vaikkapa Microsoft, Google, Tesla, F-Secure, jotka on kaikki esimerkkejä firmoista, jotka sallii ulkopuolisten hyökkäykset ja jopa maksaa rahaa, jos meiltä löytyy joku reikä, kunhan vaan sitten kerrotte meille sääntöjen mukaisesti, niin kuin näissä neuvotaan. Tilanne nimittäin on se, että kun tietoturva toimii, niin silloin mitään ei tapahdu. Tietoturva on näkymätöntä, kun se toimii. Sitten jos tietoturva ei toimi, niin se on hyvin helppo huomata. Mutta kun kaikki toimii, niin kukaan ei edes kiinnitä huomiota, että siellä tapahtuu yhtään mitään taustalla. Tämä pitää paikkansa tietokoneiden suojelussa ja yritysverkkojen suojelussa, mutta se pätee myöskin peleihin. Peleissäkin pitää koko ajan huolehtia tietoturvasta. Pelien tietoturva on ehkä erityisen oleellista, kun mietitään, että kenestäkään ei ole kiva pelata verkkopeliä, missä joku huijaa. Ja verkkohuijareiden, siis cheattien käyttäjien löytäminen on oleellisen tärkeää. Jälleen kerran, kun cheattien käyttävät löydetään jotain pois muiden pelaajien keskuudesta, niin sitä ei kukaan edes huomaa, mutta sitten jos huomataan, että siellä joku menee seinien läpi ja käyttää jotain aimbottia, niin kyllähän sen kaikki aika nopeasti huomaa ja sitten ei ole enää kivaa. Ja nämä cheattien kehittäjätkin on aika valmiita tekemään ihan käsittämättömiä tempauksia. Meillä oli viime vuonna puhumassa Suomessa T2-konferenssissa pari kaveria, jotka työkseen tutkii näitä cheat-enginen kehittelijöitä ja heidän tekniikoita, ja siellä oli aivan uskomaton esimerkki Counter-Strike-cheatista. Counter-Strike, kuten useimmat Windows-pohjaiset verkkopelit nykyään, käyttää suojausdrivereita, jotka esimerkiksi estää, että koneen muistiin ei voi kirjoittaa mitään koodia semmoiselle alueelle, missä voi ajaa koodia. Niinpä tämä huijausjärjestelmä toimi niin, että oli rakennettu kääntäjä, jolla käännettiin tämä huijauskoodi, ja se käänti sen ohjelmakoodiksi, jossa ei ollut pätkääkään uutta koodia, vaan joka hyödynsi pikkusia koodinpätkiä sitä Counter-Strike-koodista, joka oli jo koneen muistissa semmoisella alueella, mistä voi ajaa koodia. Eli voisi siis kuvitella, että otetaan se Counter-Striken koodi, tehdään siitä niin kuin palapeli, ja sitten yksittäisistä palapelin paloista kasataan uusi ohjelma, ja se ohjelma on cheat. Tuntuu ihan uskomattomalta, että eihän toi ole edes mahdollista. Tämä on täsmälleen se, mitä tämä teki. Eli ihmiset on valmiita menemään vaikka kuinka pitkälle silloin, kun he haluaa todella tehdä jotain. Ja kun tietoturva toimii, niin mitään ei tapahdu. Verkko on täynnä hyökkääjiä, mutta verkko on myöskin täynnä hyväntekijöitä. F-Securella on tänä päivänä 1700 työntekijää 29 maassa. Ja verkko on parasta
mitä meidän elinaikana on tapahtunut. Hyviä assuja kaikille. Mukavaa, että olette mukana. Ja me siirrytään tälkeen Discordiin, niin sieltä multa voi kysyä mitä vaan. Eli nähdään sitten seuraavaksi Discordissa. Kiitti. Sinä hyödyt siitä, mitä Jims tietää. Jims.fi. This is Jake. His data just leaked online. If Jake doesn't react, a fake Jake could ruin his life. Luckily, Jake has F-Secure ID protection, which helps him prevent identity theft. We'll be right back.